Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin, jossa me ollaan Pohjois-Karjalan suurimmassa sisäskeittipuistossa, eli niin sanotusti hallilla. Eli tää on Raatekankaan liikuntakeskus. Tää on tässä Joensuussa Tokmannin ja Hoplopin ja tän ihan lähellä. Tää on tämmönen halli, missä on toi sählykenttä, sulkapallokenttä ja sitten tämmönen skeittihalli. Mut joo, lähdetään ottaa klippejä ajamaan ja sit tehdään pikku arvostelua. Koko nyt ollaan täällä Street-puolella. Tuolla on tommonen flyoutti. Ja tässä on tämmönen kaari. Ja tässä on tommosia ledigejä ja kurbeja. Niin voitaisiin katsoa jotain klippejä tässä. Nyt mä vähän esittelen tätä hallia. Eli joo, sä tuut tosta ovesta sisään. Tässä yläkerrassa on tommoset kaaret. Sitten tässä niinku tommonen... Joo, tässä on niinku tämmönen tasainen kaari, mikä tää onkaan. Ja sit tossa on tommonen yris, jossa on tommonen fläppireili. Sen takana on tuolla kaaria. Tuolla. Sitten tossa on tommonen pikkunen vertti ja tommonen aukko tossa. Sitten tuolla on toi flyout-juttu, jossa käytiin jo. Ja noi kaikki reilit tuolla. Ja sitten tässä ihan reunassa on tämmönen NS-street-osio. Tuossa on hänkkä ja 2 ledigeä ja sitten tuolla on tommonen jännä kaari. Ja tuossa on tommonen välikkö, joka heittää aika hyvin. Tuossa menee toi normikaaresta tommosen tasaisen. Mut joo, sanoisin niinku ite tän hallin arvosanaksi 8/10. Mut joo, kannattaa tulla käymään, Raatekankaan liikuntakeskus. Mutta joo, tässä oli tää video. Pistäkää kommentteihin, jos haluaisitte lisää videoita tältä hallilta, koska tää oli vaan tämmönen lyhyt esittely ja vähän klippejä. Mutta joo, me käydään täällä aika usein, niin täältä pystyisi kuvaa hyviä videoita. Mut joo, tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta. Nähdään ensi videon parissa. Moro!